hyvin luonnosmaisesti mä piirtelen niin kauhean tarkkaan. Jotkut tykkää, että miksi se on yksi tyyli kanssa. Siis mä jätän pois monesti asioita, mitkä nyt ei ole niinkään kovin kiinnostaa. Niin esimerkiksi tuo pussipysäkki tuossa nyt ei ole välttämättä on, ellei halua ihan dokumenttikuvaa tehdä. Jonkun verran veden kanssa, mutta musta ne saa näkyykin kyllä jossain. Ei voi vielä niitä katsoa. Hän näkee kyllä tossa. Okei. Tulla mä kattoo, tuossa sä syrjitään. Ei vaan. Hyppää vähän. Tällä, että toi Tuossa käti maalaa. märkämärällä, mutta se vaatii silloin kyllä paperin pingottamisen ja se nyt ei oikein näissä ulkomaalauksissa niin hyvä ole. Sitten mä vedän sen ohuen kerroksen ensiksi tuohon väriin, kun se kottautuu. Ei ole takakerkkoa tullut niin kauhean tarkasti katsottua, mistä ne menee ja kaikki. Hyvä paperi on kaikkein tärkein tässä hommassa ja hyvät värit. Onko se 300? Joo, on. Ja sitten tämmönen, sen takia tätä nyt ei voisi kyllä kastella, kun tämä on tällä kauttaaltaan liimattu. Tämä pitää olla aika hyvin tämä paperin paikalla. Esimerkiksi tämmöinen hyvä paperi on siitä hyvä, että jos huomaa, että märkää, niin tätä voi pyyhkiä ihan tälleen pois. Tätä kuivaakin sitten ihan paperilla voi tehdä. Ja noissa rungoissa se näkyy se oksissa tossa. Hän on yksi. Se kiinnostaa se. Yleensä kaikki ulkona piirtäminen, että on tämmöinen. Ja etualalla tietysti, että ne on tässä niin edessä olevat on tummemmat kuin taustalla. Sillä saa sitä